Remo täällä ja tervetuloa ensimmäiseen jaksoon Sly kolmosen sarjasta. Tässä ekassa hoidetaan tää prologi plus jakso ykkönen. Elikkä todellakin Sly kolmonen, Varkaiden kunnia, on mun oman lapsuuden ajan peleistä se toisiksi rakkain, toisiksi paras. Niin no, arvatkaas minkä jälkeen. No tietysti se, mistä mä viime vuonna tein sen sarjan, eli Sly kakkosesta. Yllättävääkin. Harmillista, että tässä mun versiossa on joku pientä bugia havaittavissa tässä. Se vähän pätkäsee, mutta mä pelasin tän viime heinäkuussa viimeksi läpi, kun mä sain sen Sly Collectionin ekaa kertaa. Ja pitää siis vielä siitä viime vuoden sarjasta puhua, että tämmösenä tubettajana, joka on tehnyt semmoset reilut 600 NR-videota siinä vaiheessa, alkaa yhtäkkiä tekee jo taas live-videoita, niin olihan se palautenut ihan järjettömän positiivista suhteessa. Niin, mä lupasin sitten jo silloin viime vuoden puolella, viime vuoden syyskuussa, että joo, jatkoa kyllä seuraa. Ja tästä se sitten lähtee. En osaa sanoa, että kuinka kauan tarkallisemmin menee näissä jaksoissa, että kuinka kauan menee, kunnes seuraava episodi tulee tai muuta, mutta mennään sen mukaan, että miltä tuntuu. Jos te ette kattonut sitä mun 600 videon spesiaalia, niin mun pitää muistuttaa tässä, että Sly 3 oli itse asiassa mun ensimmäinen Sly-peli. Ja tää eka tehtävä, mitä kohta lähdetään vääntämään, eli Cooperin holvi, on siis varmaan se tehtävä, mitä on eniten tullut Slyssa pelattua, vaikkakin se onkin. Näin jälkikäteen ajatellen, niin tietysti tosi helppo, kuten koko melkeinpä koko Sly-pelisarja, mutta tätä ei pelata sen vaikeustason vuoksi, vaan nostalgian. Tai no, en minä ainakaan. Ja koska tää oli mun eka Sly, niin tässähän on itse asiassa vielä enemmän nostalgiaa kuin Sly 2, vaikka itse asiassa mun mielestä Sly 2 onkin suhteessa parempi. Mutta siis ei se poista sitä faktaa, että siis nämä on molemmat ihan järjettömän hyviä pelejä. Sitä vaan miettii, miten tämmönen innovatiivisuus on voinut se, että Sucker Punchin tiimiltä tulla silloin noin 15 vuotta sitten näitä pelejä varten. Siis niinku, mulle ei nyt just tällä hetkellä tuu enempää ylisanoja mieleen, mutta niitä varmaan tulee tässä sitten sarjan edetessä höpötettyä ihan riittävästi, joten mitä jos lähdetään liikkeelle? Sly 3, Cooperin holvi, painetaan startti. Koossa ja on valmiina auttamaan sut siihen holviin. Loppuoperaation ajan koodinimesi on pallo. Ai. Okei, Bentley. Mä aloitan lähestymisen. Näiden muurien ylittäminen ei ole ongelma. Keikka etenee hyvin. Varmista synkronointi. Tykistö! Pystytkö sä varmasti siihen? Minä en ammuti. Erinomaista radio-ohjaus! Valmista on! Pelastusryhmä! Kaikki ok! Sukellustiimi! Toiminnan aika! Telekinetiikka! Haf. Aika. No niin! Vuosisadan keikka odottaa! Ja pallo on liikkeellä! Mä valitan tässä, jos ei Noniin, nyt on kamerat kunnossa. Mutta siis mä valitan tässä, että jos te ette tykkää siitä, että mä tuun hörisemään näitten dialogien päälle tässä sarjassa, koska siis mulla vaan tekee mieli, koska siis nämä dialogit on niin jämähtänyt mun päähän tässä. Tossahan oli hieno tommonen NR-viittaus tuossa synkronoinnissa tietysti, mutta silloin kun mä tietysti tätä ekaa kertaa pelasin, niin eihän mä tiennyt, että mitä synkronointi edes tarkoittaa. Paina X-näppäintä! Ai että! Silloin kun mä pelasin tätä ekaa kertaa, niin varmasti löysin ton ihan heti ekana, mutta jos tuolla sattuu vaeltelemaan vähän aikaa, niin kyllä sitten lopulta Bentley sanoo, että meepäs käymään tuolla rekan katolla. Pallo on pysähtynyt. Tiellä on este. Mä hoidan. Eka hoidettu. Toinen kaveri poissa. Kolmas taivaalla. Pallo voi jatkaa. Loppu. Agentti vanha kivi.
Nyt seuraa Sly kolmosen tututuin hölmistyminen tässä tilanteessa. Sly ei murskaantunut. Sly kolmosen ehkäpä vanhin vitsi. Nää on kaikilla nää koonimet loppu, silleen, tai että tää on kyllä niin salainen tehtävä. Pallo pyytää agentti Monarkialta ovea, loppu. Monarkia. Pallo. Mitä näitä nyt on tässä? Miks tässä näin pitkä tää katko? Ihan sama. Oveen. Hyvin ammuttu. Kolikoita, mitä nää on? Huomatkaa, miten vähän helttiä tosta meni. Ja sun liian tässä kohtaa tuli tää silleen, että mikä tää kolmioliike on? Mikä se on? Kolikoita vaan satelee. 5 kappaletta. Agentti 6, nyt! Harmi, että näissä radiokiikareissakin on tää, mutta... Mitä ihmettä? Mä pystyn näkemään, että on Dimitrin tuolla. Kuusi. Niin kuin aina. Mitä vaimollesi kuuluu, Richards? Voi hyvää, tohtori M. Kiitos kun kysyitte. Huomaavaista. Entä pojallesi? Hänen nimensä Mike. Mark, sir. Myös hyvää. PS2-versiossa mä muistaakseni muistaisin, että se Dimitri oli vaan semmonen musta siluetti siellä ikkunassa. Sääli, että et näe heitä enää koskaan. Aika brutaalia. Että myrkytin juomasi, pahoittele Richards, mutta en siedä epäonnistumista. Sinun olisi pitänyt vaihtaa turvakoodi 123 asennettuasi uuden. Mitä? Meni helttiä. Osuin laaseriin. Ei kannata liikkua. Ihan pian. Herra... Aika raakaa, +3 ikäraja pelissä. Niin, siis vettä laboratoriossa. Lähde sinne heti. Ai niin, lähetä talonmies laboratorion hissiin. Richards teki virheen. Täällä talonmiehiltä ilmeisesti vaaditaan erityistaitoja. Superin holmi on näiden vaijerien takana. Olen matkalla kantamaan saalista pois. Loppu. Kantamaan saalista pois, yksinäs. Toi ääni, mikä tuolla taustalla oli, niin aina häiritsi mua. Mikä se oikein on? Eli että tästä mennään. Totta, mikä paineistus. Menee tosta helttiä. Tämäpäs oli ikävää. Mä en ollut muistaakseni edes kokeillut tota aikaisemmin. Arvemista tulee Cooperin holmissa kuoltua. Ai että. Herää kysymys, miksi ne vaan poraa sit tosta oven vierestä? Siinä on kuitenkin kai vaan pelkkää peruskalliota. Tää musiikki tässä. Sit se kun kutosjaksossa huomataan, että siellä on vaan joku kolo. Uusi kepinhaltija. Miten olekaan? Eikö niitä keppejä ollut erilaisia, niin Holvi kuuluu Cooperin suvulle. Olet täällä luvatta. Hei poikaseni. Sinä se olet. Saaro on kokonaan minun. Linnoitus on minun. Kaikki täällä on minun. Ja nyt myös tämän kolmin avain. Ainakin pitää. Sori Kamu, sukukalleus. Käy ostamassa korvike lahjapuodista. Roast. Miten Bentley pääs tonne? Kato miten toi Bentley liikkuu. Tuolla noin. Silmä kiinni Bentley. Herranjumala, mikä lentopoju. Hämärä viittaus kolmosjaksoon. Aha, just. Bentley vaan ponkas. Uhu. Siinä on mies. Tämä paikka tulvii. Meillä ei ole paljon aikaa. Tunneli romahtaa. Rahaa.
Tämä kiireen tuntu on valtaisa. Rahaa. Ylös. Olemme kohta turvassa. Vene on jo lähellä. Et pääse pakon, Cooper. Tämä on ihan turha tämä. Olet heikkos vai? Odotin enemmän. Huhhuh. Hei, multahan menee enemmän helttejä kuin siltä. Tää on epistä. Se oli kyllä lyhyin boss battle ikinä. Maista tätä. Trofia vaan satelee. Onneksi nää trofitkin saa tästä nyt, kun tein tää uudella käyttäjällä. Tuli vaan mieleen siitä, että kun toi Bentley vaan ponkas hulluna joka paikkaa, niin sitä vaan mietti sitä, ai että Bentley on kyllä semmonen lentopoju tässä pelissä, että kun sitä pääsee ohjaamaan, niin sillähän lentää joka paikkaan, mutta eipä. Se meni niin kuin sanotaan. Elämä oikeasti vilahtaa silmien edestä. Niin se vilahti, aina lapsuudesta asti. Mä synnyin perinteikkääseen mestarivarkaiden sukuun. Mun piti kantaa Cooperin nimeä. Mutta kohtalo puuttui peliin. Kotiimme hyökännyt jengi vei minut kodistani. Se orpokoti ei ollut hassumpi. Siellä mä tapasin elinikäiset ystäväni Bentlin, joka aina käyttää aivojaan. Ja Mörin, tekijän. Me kasvettiin yhteen ja taitomme, varmuutemme ja maineemme kasvoivat joka keikan myötä. Me luultiin, etteivät hyvät ajat koskaan päättyisi, eikä myöskään tuurimme loppuisi. Mikä teki siitä vaikeampaa, kun lopulta kävi, mikä oli odotettavissa. Silloin mä tapasin Max Weenin, joka väitti tehneensä keikkaa isäni rinnalla. He tekivät keikkoja kaikkialla ja onnistuivat keräämään korvaamattoman arvokkaita esineitä. Silloin Max Weeni kertoi mulle Cooperin holvista. Ilmeisesti isäni, muiden esi-isien tavoin, oli piilottanut rikkauksiaan eräiseen salaiseen paikkaan. Kaikkia niitä aarteita suojeli jokin ovi, jonka Max Weenin mukaan vain Cooper voi avata. Seurattuamme Max Weenin antamia johtolankoja, me lähdettiin kohti salaista holvisaarta. Siellä me huomattiin, että joku tohtori M oli ehtinyt meitä ensin. Hän oli kai yrittänyt avata holvia vuosia, ja hän oli ajan kuluessa tullut katkerammaksi ja vainoharhaisemmaksi. Hän oli rakentanut linnoituksen, yhtä vartioidun kuin Fort Knox. Sisäänpääsy vaatisi tarkkuutta, luovuutta ja ennen kaikkea joukkoa maailmanluokan varkaita. Sellaisen porukan kasaminen ei olisi helppoa, mutta päästäkseni käsiksi Cooperin holviin ja perintööni, mä olin valmis maksamaan hinnan. Tässä tulee aina kylmät väreistä tästä aloitusvideosta. Mutta siis joo, mä pyrin kyllä rajoittamaan sitä päälle puhumista varsinkin näissä varsinaisissa videopätkissä. Jahas. Päävalikko on ekaa kertaa. Tossa kun katsoo ton avausvideon, niin kyllä tulee aika homman juoni niinku selväksi, että mikä tää story tulee olemaan. Ja mä muistan silloin, kun mä ekaa kertaa tätä pelasin, niin multa oikeesti kesti. Kun mä olin silloin niinku todella nuori, niin kyllä siinä kesti, kun tätä peliä väänsi. Ja sit kun sinne kutosjaksoon pääsi, niin ei siitä ei kyllä eeppisyyttä puuttunut siinä vaiheessa sitten. Mut nyt kun katsoo tätä jälkeenpäin, niin kyllä huomaa, että tää koko tarina kutosjaksoa lukuun ottamatta, niin kerrotaan vähän niinku flashbackinä, takaumakertomuksena. Niin se fakta, että pelaaja tietää, että mihin tää peli tulee johtamaan kaikkien näiden jaksojen jälkeen, niin se syö sen yllätyksellisyyden momentin, mikä oli kaikista paras asia Sly 2:n storissa.
plot-twistit, juonen käänteet. Nelos- ja vitosjaksossa, spoiler alert, mutta eiköhän nyt kaikki tämän videon katsojat melkeinpä ole pelannut tämän pelin läpi, niin nelos- ja vitosjaksossa ne koitti vääntää semmoista pientä juonen käänteen elettä siihen kokonaisuuteen, mutta sen kuitenkin tiesi, että mihin se tulee sitten johtamaan. Tosi kuin Sly 2, missä oli aivan järkyttävät plot-twistit sekä 3. että 7. jakson lopussa. Sly 3 on teknisesti parempi peli kuin mitä Sly 2 oli. Se on aika selkeätäkin loppujen lopuksi. Tässä on huomattavasti vähemmän niitä perusbugejakin, mitä te tiedätte, mitä tästä pelistä voi löytää, kuin sitten mitä Sly 2 oli. Mutta se tarina, sen täydellisyys, mitä se oli Sly 2, niin sitä, siis se oli vaan niin täydellinen, että ei sitä edes voinut realistisesti ottaen saavuttaa uudestaan tässä Sly 3. Mut kyllä ne aika lähelle pääsi. Ja tämän tarinan pelaaminen takaumana pääosin, niin oli paras vaihtoehto, miten tämän kuitenkin loppujen lopuksi pystyi toteuttamaan. Joten vaarahuone vuorossa. Ja tästä vaarahuoneesta täytyy kommentoida, että tämähän oli siis ovelaa. Jos aiomme päästä Cooperin holviin, meidän on terästettävä varastaitojamme. Mä rukkasin paikan pistämään meidät koville. Nämä vivut kai aloittavat eri harjoitukset. Aivan! Jokainen niistä käynnistää tehostetun varaskertauskurssin. Mä menen valvomoon, niin pääsemme alkuun. Tää oli ovelaa siltä osin, että tällä korvataan ne alkututoriaalit, mitä olisi muuten ollut ykkösjaksossa. Okei, ihan liikaa. Kaikilla varkalla on jotain yhteistä. Tukku tuohta. Hei, he eivät eksy. Katso ympäri vaarahuonetta oikealla analogisella sauvalla. Yritä löytää heijastamani Cooperin kokoelma. Onhan nää vähän tässä vaiheessa koulutusta, niin... Hyvä! Näetkö, miten logo liikkuu kohti kohdetta? Tää taisi olla uudistus Sly 3, mikä oli loistava. Okei, mä ohjelmoin uuden tehtäväkohteen. Kaikki tietävät, että katto on varkaan paras ystävä. Mikäli varas ei katkaise niskansa kiivetessään. Se ei ole ongelma kaltaisellesi hyppymiehelle. Hyppää tavallisesti X-näppäimellä ja paina X-näppäintä uudelleen. Tätä mä meinaan näillä tutoriaaleilla siis. Mut se on hyvä, että näin ollen niitä ei sinne ykkösjaksoon tarvinnut tunkea, toisin kuin Sly 2. Ankun arvaan, oikealla analogisella sauvalla. Mut sinänsä se oli Sly 2. mielenkiintoisempaa, kun se oli niinku sulautettu se tutoriaali siihen tarinaan. Mutta tässä se on enemmän tai vähemmän irrallinen osa kokonaisuutta. Oi. Tonne ei pääse kyllä yhdellä pompulla. Paitsi jos olisi meikaa hyppy ja hullut häksikoodit sun muuta hauskaa, niin ette kyllä PS3:lle taida saada. Siinä oli eka keikka suoritettu, tästä tulee vaan tää. Mä muistan se Sly 2. sarjassa, mä tulin aina höpöttäneeksi sitä pum pum pum. Tässä Sly 3. on vaan tön tön. Yritä päästä toiselle puolelle! Oi oin, pieni häks häks. Sä tiedät, että mä tykkään ilmailusta. Toki, mutta mitä sä pidät ahtaista paikoista? Pienestä aukosta. Pienestä aukosta. No. Pienuus on katsojan silmässä. En mä keksinyt tähän mitään muuta parempaa sanottavaa. Hienoa, Sly! Sä oot kunniaksi Cooperin nimelle! Ja taas tulee. Odottakaa sitä. Se tulee kohta. Ja kohta mennään. Tän tän! Kaikki on valmista! Lähdetään ulos ja aloitetaan operaatio! Nautusta puoli tuntia takana ja pääsemme tästä välittömästi ykkösjaksoon. Ykkösjakso Pelon opera. Tätä on tullut veivattua aika paljon. Varmaan siis kun tätä on tullut pelattua oikeesti niin paljon, siis jopa niinku puhki, niin ei tää mun mielestä ole Sly 3 paras jakso. Mun omasta mielestä se on kyllä 5. jakso. Mutta siihen palataan sitten, kun sen aika koittaa. Maailmanluokan holvin avaamiseen tarvittaisiin maailmanluokan varkaita. Spesialistiryhmää, jonka jokaisella jäsenellä on oma taitonsa. Oli selvää, että me tarvittiin Murraytä. Me ei oltu vain menetetty hyvää ystävää, mutta hänen raaka voimansa oli auttanut meitä tiukoissa paikoissa aiemmin.
Kun Bentley loukkaantui Clockwork-seikkailun aikana, Murray syytti itseään ja jätti koplan. Me yritettiin lohduttaa häntä, mutta hän halusi taivaltaa omaa polkuaan. Hän halusi löytää henkisen minänsä. Me kuultiin, että Murray päätyi Australian takamaille, jossa hän opiskeli salaperäistä uniaikaa aboriginaaligurulta. Kuuleman mukaan se sujui hyvin ja hänen opettajansa jopa lähetti hänet vaelluksille ympäri maapalloa osana koulutusta. Viimeksi Murray oli nähty kauniissa Venetsiassa, Italiassa, mutta matkan tarkoitusta ei tiedetty. Toivottavasti hän pysyy kaukana rikollispomo Octaviosta. This is very subtle foreshadowing. Naapuruston julkis. Kaikki rakastivat hänen oopperalauluaan ja hänestä oli tulossa upea tenori. Mutta hänen uransa ensimetreillä musiikkimaut muuttuivat. Yhtäkkiä kaikkialla soi rokki, eikä kukaan enää halunnut kuunnella oopperaa. Vain muutama fani jäi. Ja juuri nämä mafiosat toivat hänet perheeseen. Tän tyypin maaperällä liikkuminen oli vaarallista, mutta olin valmis ottamaan riskin Murrayn vuoksi. Tää on kyllä hieno tää kuva kaiken kaikkiaan. Ja sitten pisti vähän muutaman noita Bachin nuottia tosta Toccataen fugista. Ja sitten muistatte varmaan tää, kun tää Venetsia on vähän pimeänä, 4.36 siis kello aamulla, niin tääkin oli uusi juttu, mikä mun mielestä oli ihan ok se, että sillä kolmasessa niinku tulee sen jakson puoliväli ja sitten aurinko on noussut sen jälkeen, mikä oikeesti kuvastaa sitä ajan kulumista. Sulla kakkosessa näytti aina samalta se jakso, aina ja ikuisesti. Tässä se muuttuu. Jotenka 1%, mä nyt en ihan usko, että täällä on rahoja. 11 kolikkoa, selvä. Mennääs. Murrayn rikollinen tausta huomioon ottaen on loogista aloittaa etsintä poliisiasemalta. Jos häntä ei ole vielä pidätetty, poliiseilla ainakin on johtolankoja kaikista Venetsian rosvoista. Kyllä, ensimmäinen tehtävä. Poliisi sijaitsee poliisiaseman katolla. Seudun poliisit näköjään haluavat isotella. Tilanne on vielä pahempi. Don Octavio hallitsee naapurustoon täysin. Kadulla ovat hänen turvajoukkonsa, eivät kytät. Selvä. Mä taisin löytää tien sisään. Tuon kupolin pinta on sileää tiiliä. Ei sitä pitkin voi kiivetä. Älä viitsi, aina on joku keino. Olisi kiva nähdä Slain silmillä niinku, ihan niinku yleisiä paikkoja niinku oikeissakin elämässä, että millaisia temppuratoja ne vaan olis. Tää on sitä fantasiaa. Gameplay. Varsinkin Slice. Ai että. Hyvin kiivetty kamu! Mulla on ilmastointikanavan piirustukset edessäni! Mä pystyn kai johdattamaan sut selliin! Hei! Murray, sinäkö siellä? Tämä musiikki. Yksi Slain parhaista. Sen nimi on Tahra housuissani, veli. Cooper, mun sillä otsaa. Tulla tänne. Dimitri, ikävä tavata. Olet yhä linnassakin. Ja sinä yhä murtovaras. Jätetään jutustelu ja mennään itse asiaan. Etsitkö sinä Murrayta? Tää dialogi on aivan loistava. Pahoittelen, mutta mieluummin ilmi annan sinut vartija, poliisia! Odota! Ja tässä tulee tää, mitä Sly kolmosessa nyt sitten tuotiin, mitä ei kakkosessa ollut. Elikkä nää, että pitää kehittää tätä dialogia ja tästä vaihtoehtoisia skenaarioita, mitä voi tapahtua. Ja tässä on oikea vastaus siis tuo ympärä. Me voitais käydä noi tässä sarjassa. Se olisi ihan mahdollista, koska mä halusin tehdä tän vähän niinku kattavasti nämä videot, mutta nämä huomattavasti lyhentää videoita, jos mä pistän suoraan se oikein vastauksen tästä, ja nämähän muistavat siis ulkoa, koska siis näitä on tullut käytyä tässä
kokeiltua. Ihan silloin. Kyllä sen kantapään kautta oppi, kun näitä ekoja kertoja veteli, että mitkä ne oikeat vastaukset on. Jos nuo kytät saavat mut käsinsä, kuka vapauttaa sut vankilasta? Saatat saada sellin oven auki, mutta koppalakit pidättäisivät minut heti uudestaan. Ja siitä saat tuplatuomion, hitsiet! Ja tässä oli, että hämätä poliiseja, että hän pääsee pakoon. Mitä jos kiinnitän kytän huomioon ja pakenen? Kun he ovat ulkona, perässäni, sä voit paeta ilman ongelmia. Tuollainen suunnitelma voisi kelvatakin. Dimitri vapautuu ja Cooperia grillataan. Sellin avain on pääkytän toimistossa. No missäs muualla? Okei, selvä. Toinen lukko ei ole ongelma. Sen mä pystyn murtamaan käsin. Vapauta minut täältä, niin minä etsin Murrayn. Pysyttele vain niiden kyttien ulottumattomissa. He ovat ikävää sakkia. Saisinko huomionne? Kiitos kärsivästi. Sly 2:ssakin Dimitri oli aivan niinku kärkipäästä viihdyttävyyden osalta. Eikä se mihinkään 3:n osalta kadonnut. Kanaalit ovat salaperäisesti täyttyneet tervasta. Voit vaan ryömiä tonne jalkoihin. Mutta sen vaikutukset luonnolle ja... Tässä voisi tätä luentoa kuunnella oikeasti vaikka kuinka pitkään. Mutta jätetään nyt karmelitan hölötykset väliin. Tää animaatio tulee tutuksi. Hienoa! Palaa Dimitrin selliin ja vapauta hänet! Jos hän pitää sanansa, me puhumme Murraylle alta aikayksikön! Palataan taas aiheeseemme. Niin, missä olinkaan? Sinnitelkää, pojat! Sähköt pätkivät vähän. Tilanne normalisoituu pian. Sanavalinta normalisoituu. Varmista, että olet pöydän alla, kun valot taas syttyvät! Siitä avausvideostakin tuli mieleen se, että minähän en silloin, kun tätä ekaa kertaa pelasi, niin tiennyt yhtään, että mitä tarkoittaa aboriginaali. Tulkoon valoo. Ja siitäkin pitää muistuttaa, että tää stealth-ominaisuus tässä Sly 3:ssa siis on huomattavasti minimalisoitu suhteessa Sly 2:een. Ja siksi nääkin tämmöset pikkuset hiipimiskeikat, niin nää on arvostettavia. Oho, mitä ihmettä! Olisi pitänyt arvata, että tulisit. Napatkaa hänet! Mihin mä osuin? No, sit mennään uudestaan. Kelataas vähän. Sinä näytät parimmalta pimeässä, Petrohim! Oikeasti olet ruma! Ruma mies. Nauraa vaan. On siinä huumorintaju. Ja tästä pääsemme etenemään. Saatko sinä murrettua tuon oven? Toki, se hajoaa hipaisusta. Me ei nyt ehkä ihan, mutta... Ryhdytään sitten toimeen. Lupaan, että näit sen Murrayn veljesi, jos vapautat minut. Tää on tätä kärsivällisyyttä tässä kohtaa. Tätä kassakaappia ei vähällä avata, mutta sä oot tavannut vaikeampiakin. Käännä vasenta analogista sauvaa hitaasti, kunnes tunnet värinän. Eikä se oo siinä. Bentti kyllä jakelee noita ohjeita, jos vaan huvittaa kuunnella. Mä teen niin kuin lupasin ja harautan kyttiä, että sä voit paeta. Intiimejä hetkiä. On sinä Trofilla nimi taas vaihteeksi. Sanan. Etsiä sut käsiinsä. Tavataan italialaisella maamerkillä. Rialto-sillalla. Okei, on aika toimia. Se oli se ensimmäinen Italian maamerkki, minkä opin. Itse asiassa ennen Pisan torniakin jopa. Slaista oppii. Terve arvoisat lyllöröt. Ja neiti. Haluaako joku kuntoilla vähän? Cooper, napatkaa hänet! Ja silloin liikkuu! Ja vain Karmelita tuli ulos. Kyllä oli pomppu taas. On sinulla otsaa ilmaantua minun yksikköön. Megahyppy confirmed. Pelkäsin, että ajaudumme erillemme. Vietetään vähän laatuaikaa yhdessä kuulusteluhuoneessani. Vai sellaista? Mitä tapahtui tuntemalleni häveliäälle? Häveliäälle. Kyllä. Hän kasvoi ja lakkasi ikävöimästä kaltaisiasi miehiä. Kaltaisiani? Et kai yritä sanoa, että minulla on kilpailija. Olet ainoa mies silmissäni juuri nyt. Kuten huomatte, niin tää on vähän valitettavaa, että mulla tulee noita pieniä bugeja tässä. Mutta niitähän nyt ei voi nimittäin
Ja kyllä se Karmelita tässä osuu, jos vaan paikalleen jää, että... Mä en edes muista, meneekö niistä jo ihan normiheltitkin. Elikkä se neljäs osa, jos osuu, mut ei nyt jäädä testaamaan. Tässä on taas temppuratas lailla valmiin kivasti. Ja mä tuun päin Karmelitaa ja se vaan silti peruuttaa. On siinäkin loistava poliisi. Tervehdys vanhaa! Tarkastaja Fox! Hitsi! Taasko sama juttu? Pääseekö tuosta sisäänkin? Aivan! Piileskelen viemärissä kuin rotta. Kiitos pelastuksesta. Mä jäin velkaa. Taas. Eipä kestä etsiä. Me kaikki tarvitsemme rauhaa. Tää uniaikajuttu on tainnut lyödä itsensä läpi. Mieleni on avoin, kuin metsä tulipalon jälkeen. Kuule, Möri, sun pitää palata koplaan. Se Bentlin juttu, sä olet siihen syytön. Hän ei syytä sua pyörätuolista. Sori, Sly. Mä valitsin toisen polun. Guruni viisaudessaan käski mun unohtaa itseni ja palata, vasta kun musta vesi kirkastuu, minkä aion myös tehdä. Ettei hän vaan käskenet sua häipymään eikä pysymään poissa, kunnes vesisuodatin on putsattu. Haha. Elä viitsi, mä etsin henkistä puoltoni. Sori, kerro pois vaan. Mulla oli sua ikävä. No, se on pitkä ja mahtava tarina. Onko sulla purkkaa? Se oli siinä. Tö-tön. Ja diaesitykset. Ja näihin on siis sisältynyt musiikki Sly kolmosessa. Ja se on aina tää sama. Elikkä siis tää varjohuone. Murray kieltäytyi palaamasta koplaan, kunnes hän täyttää lupauksensa gurulle. Halusimme tai emme. Meidän pitää hoitaa Venetsian tervaongelma, jotta, niin kuin Murray sanoi, musta vesi kirkastuisi. Kiitos tarkastaja Foxin etsivätyön. Me tiedettiin jo, että Don Octavio oli jotenkin sen takana. Epävirallisina toimijoina me pystyttäisiin toimimaan suorempaan tapaan. Toi oli hyvin sanottu. Ensin muutaudutaan Octavion oopperataloon ja tutkitaan se läpikotaisin. Meidän pitää myös Johnia silmällä. Ottamalla kuvatodisteita hänen osuudestaan tervaan, me saadaan hänet kalterien taakse. Meidän pitää myös tarkkailla paikallisia viestintätaajuuksia. Hyvällä tuurilla me saadaan arvokasta tietoa. Toi oli aika veik. Tarkkailla paikallisia viestintätaajuuksia. Ja meillä on ensimmäisenä kyllä Bentlin tehtävä vuorossa. Varashuoneet jätetään nyt toistaiseksi väliin valitettavasti. Ensimmäinen kerta Bentlillä tässä pelissä. Piti vähän testata tästä, että no eihän se nyt mihinkään nouse tosta. Mulle luvattiin megahyppyä. Mutta sitten, miten ryövätään Bentlillä siis tässä pelissä? Ja tämähän oli loistava innovaatio. Sly 2, kun pystyi näitä arvoesineitä kahmimaan vaan Slylla, mutta tässä pelissä kaikilla pystyy. Paitsi Karmelitalla ja Pandakunkulla. Ja noilla muillakin hauskoilla hepoilla. Älä nyt oo tosissas. Ja mä tuun tässä varmaan enemmänkin arvoisin näitä keräilemään, mutta mä en tuu niitä videoilla näyttämään, vaan kelaan ne sitten pois. Täällä on kolme tehtävää. Kanaali takaa jo. Operaatio Octavio keikka ja kohti syvyyksiä. No, tästä mennään. Hei Sly, sun on parasta tulla tänne. Mä kuulin, että Octavio palkkasi sinikyy-kondolikoplan tappamaan Karmelitaan. No siinä on suora ilmaisu. Sinikyyt? Ne tyypit ovat ilkeitä. Meidän pitää hoidella heidät ennen kuin toimivat. Ilkeitä. Karmelita on partioimassa. Pahikset eivät voi olla kaukana. Matkalla ollaan. Pidän vain huoli, että joku poliisiautoista on käynnissä, kun mä pääsen sinne. How convenient. Katsotaanpa. Yhdistetään sininen johto punaiseen ja... Tadaa! Juuri ajoissa. Kyyt menevät tuolla. Mä ammun! Sä ajat, Sly! Neljästä ammutaan ja sitä pidetään pohjassa ja huolella. Ja sitten tää loistava realistisuus tässä. Häksästä laivat vaan pomppaa ilmaa. Tässä on semmonen taktiikka, mitä mä oon kattonut joskus noita Sly-ekspertti-pelaajilta, että mitä tässä kannattaisi tehdä, jos tän aikois nopeasti vetää, mutta eihän tässä ole mitään aikarajoitusta niissä haasteissa edes.
sinänsä vähän turhaa sinänsä miettiä tämmösiä triviaaleja asioita. Kun saa tästä noin kissat hengiltä perskules. Ja siis huomaa tää ykkösjakson tehtävien laajuuden ainakin tässä kohtaa, että eihän näitä mitään... Mitään kovin työläitä vielä tässä vaiheessa ollut, mutta kyllä niinku perustehtävätkin kävi siinä vitosjaksoon tultaessa niin aika laajoiksi suhteessa mitä nää on, tai mitä tämä varsinkin on. Hyvä asia vaan, ihan luonnollista. Peli vaikeutuu, kun mennään eteenpäin. Mahtavaa! Se oli sinikyyden loppu! Jälleen hiljainen partio. Kaupunki on kaunis, mutta vähän liiankin hiljainen. Etkö sä oikeesti kuullut, kun tossa vähän matkan päässä vaan tykitettiin äsken ihan hulluna? Toivottavasti sä tajuat, että pelastamalla Karmelitan sä hankaloitit meidän operaatiotamme! Ehkä niin, mutta mitä hauskaa on rikoksissa ilman taka-ajoa? Sitä paitsi hän auttoi meitä menneisyydessä. Niin, ja sä tykkäät hänestä! Pau! Ja mä tykkään hänestä. Kuule, mä jemmaan tämän veneen, siitä voi olla vielä apua. Pysy sä pois harmeista. Foreshadowing once again. Toi kun näki ekaa kertaa, niin aika hullulta toi pyörätuolimeininki näyttää. No, siinä oli se Bentley-vuoro. Ja sitten jatketaan Slina eteenpäin. Kumpi ensin? Octavio-keikka? No tää Octavio-keikka on huomattavasti nopeampi. Bentley sanoi, että hoidettaisiin toi murto ensin, niin ehkäpä nyt tää Octavio-keikka kuitenkin ensimmäisenä tähän tilanteeseen. Siis tähän ympyrän painallukseen tässä tilanteessa, niin ei tähän vaan ikinä kyllästy. Jaha, Karmelita on lähellä. Ja sekin oli ihan ok, että ne pisti tän Karmelitan niinku vähän joka paikkaa näissä jaksoissa. Eikö se on nyt niinku... Kolmessa jaksossa. Ykkönen, kolmonen ja nelonen. Karmelita partio joka paikassa. Ja muistattehan tietysti sen bugin, että senhän voi tapaa tässä pelissä. Tarkkana, Sly! Me kuultiin Octavion miehen radioviesti! Don on tulossa siihen suuntaan! Hienoa. Haluatko, että nuijin hän? En! Me tarvitaan todisteita siitä, että hän on tervaepidemian takana! Raskauttavilla valokuvilla poliisit voivat syyttää häntä ja pistää tälle kaikelle pisteen! En olisi ikinä uskonut, että autamme kyttiä. Niinkö? Sähän olet aina auttamassa tarkastaja Foxia! Aika niin, paha. Hän on eri juttu. Keskiverto poliisi ei ole niin, en mä tiedä, viehättävä. Odota, tuolta hän tulee. Järkyttävää! Ota kuva vielä kun ehdit! Tämä on täydellistä! Ota kuvia radiokiikarillasi! Näitä... Erinomaista! Vielä pari, niin poliisit pidättävät hänet! Niin, näitä valokuvaustehtäviähän ei tässä pelissä ollutkaan. Juuri tämän jälkeen. Sitä vähän luuli jo tässä, ketkä oli pelannut kakkosta ja sitten tulee tähän kolmoseen. Niin että aha, taas lähtee valokuvaustehtävä liikkeelle. Tää tulee olemaan varmaan siis vakio taas vaihteeksi tässä pelissä. Mutta eipä ollutkaan. Tää taas olla itse asiassa ainoa, muistaakseni. Ja vitsi, että aika menee nopeasti tossa kellossa. Se seuraava tulee tossa, joten pompata saman tien. Aha, no just näin. Ei oo totta. Just joo. Farsi. Mut se on hauskaa, että... hauskaa, että mut niinku asetetaan tähän paraatipaikalle sitten suoraan. Se on nyt enemmän kuoleman allas. Hän liikkuu taas, seuraa häntä. Noista kuvista tulee loistavia. Onkohan tää nyt niin kannattavaa? Katoille kaikki olisi niin helppoa, jos vaan haluis tehdä tätä helpoksi. Mutta täällä on matkan varrella jätkiä jollain arvoesineitä, niin anti olla. Ja kuinka kohan moni on pomppinut näitä pitki ton perässä? Varmaan aika moni, mutta mennään valmiiksi asemiin pikkuhiljaa. Kamerakin valmiiksi. Kuvittele! Hän tukki vesipyörän kuolettavalla tervalla! Julmaa!
Sitten pitäis kyllä... Tässä tulee varmasti tota... Ei oo totta. Taas. Seurataanko minua? Roisto! Nuoruudessani varkaat osasivat pysytellä varjoissa! Tämähän näytti hauskalta. Mutta, jälleen. Päästään paraatipaikalle tästä, niin mikäs tässä ollessa? Pakko käyttää näitä. Houkutus on liian suuri. Pojoin. Mhm. Jaha, taas mä oon täällä katutasolla. Niin, tähänhän tää päättyy. Eikä pääty. Se menee sinne kala-altaalle tästä. Mä nyt pääsen mihinkään tässä. Ja sitten mennään. No siinäpä on hyvä kuva taas vaihteeksi. Mutta mitä? Siis niinku tervaa vaan tulee jostain. Jaha, taskulamppuvartijoita taas vastassa. Aha, niin ei ollut vörtti. Niin se olen minä, käske se insinöörin luuri! Sly, yritä napata kiinni Octaviota kuljettavasta autosta! Meidän pitää salakuunnella häntä! Hän näyttää käyvän tärkeää puhelua! Ja sit on kiire, koska... Mitä jos vaan odotetaan ihan kärsivällisesti tässä, ettei mitään keikkojen epäonnistumisia tule enää. Kuuntele, Giovanni. Maailman pyörä oli hyvä idea. Se levittää tervaa nopeasti, eikä kukaan epäile yhtään mitään. Mutta silti, riittävätkö nämä toimet takamaan opera-esitykseni? Bella! Kun ihmiset tulevat kuuntelemaan lauluani, minä haluan varmistaa, että he tulevat. Halusivat tai eivät. Tavalla tai toisella kaikista tulee operafaneja. On se kyllä sekas. Mutta siis, no, pelintekijöiden tarkoituksena olikin saada tosta mahdollisimman hullu vaikutelma. Ne onnistu siinä. Siksi Octavio onkin kyllä aika hyvä pahis silleen periaatteessa myöskin. Murra ohjauspaneeli auki kepilläsi. Mä tulen tekemään vähän piuhatöitä! Katso pois jos haluat! Kohtaa pian sähkötekniikan pimeän puolen! Vai aikoohan tappaa... Siis niinku Bentley vaan pistää häksiä ilman mitään välineitä. Se vaan klikkailee jotain nappuloita. Voi kolme vaan tuli tohon paikalle niinku muuten vaan. Tötön. Megahyppyjä taas viljellään kohti syvyyksiä. Ja tää on niinku yksi klassisimmista tehtävistä Slyssa. Ja sit ollaan kiireessä. No melkein. Aha, sieltä vaan tuli joku. Jep, jep. No joo. Stealth. Tämä operatalo on Octavion toimintakeskus. Kiva paikka. Täällä on varmaan kaikkea arvokasta. Mitä teemme? Jos sä saat mut Octavion tietokoneen sisään, mä pystyn hakkeroimaan palomuurin ja selvittää hänen operaationsa. Tässä annetaan vaikutelma, että tulisi ole tietokoneiden kanssa pelaamista, mutta... Mä veikkaan, että etuovi ei ole turvallisin vaihtoehto. Niin. Tuo puuluukku näyttäisi olevan täydellinen tie sisään. Mene sinne, niin me nähdään siellä ihan kohta. Tietokonetehtäviähän oli huomattavasti vähemmän myöskin nyt tässä kolmosessa, kuin mitä kakkosessa oli. En tiedä oikein, mistä se johtui.
Nyt se tarjoaa noita 3D-laseja, muistaakseni. Octavio luottaa 3D-teknologiaan, omaisuuteensa turvaamiseen. PS2:lla saattaa valita, mutta... Niin meidän joo. Pitää käyttää näitä syvyysoptimointilaseja. Toiminnalliset ja nätit. Hienot, Bentley. Ja se vaan ohitetaan, se vaan sivuutetaan, koska PS3-versio. Siis mä kyllä koitin sitä PS2:lla, mutta siis... Ihan reilisesti sanottuna, eihän sit ollut mihinkään. Avataksesi tämän oven, meidän pitää painaa 3D-turvanappeja juuri samaan aikaan. Tääkin oli tää uusi juttu. Kolmannella. Tätä käytettiin aika rutkalti itseasiassa tässä Sly 3:ssa. 1, 2, 3! Upeaa! Rahaa! Mätkitään, hakataan 4 vaan. Koska tää on niin mahtavaa. Taitaa pitää synkroiduista 3D-turvajärjestelmistä. Tehdään se! 1, 2, 3! Jep, jep. Upeaa! Upeaa toista. Hitsi! Kantorakettini ei kanna seuraavalle ovelle! Mä parantelin pyörätuolia monella tavalla, mutta yksikään niistä ei kanna kanaalin yli! Älä siitä murehdi. Mä keksin jonkun tien yli, ja näistä veneistä voisi tehdä sulle aika hienon sillan. Okei, mä odotan sun merkkiä! Sitä muistaa, kun megahypyllä voi vaan lätkästä tosta tonne veneelle suoraan, mutta... Tää on tää klassinen bossin kuulutus. Eiks tää on niinku Sly 1:stä asti ollut ihan perinteenä? Jakson pomo vaan hölisee jotain jossain kuulutuksissa. Ihan klassikko. Ja muutenkin niin niitten on aina tarkoitus kuvastaa sitä, että miten brutaaleja niitten meiningit on. Näissä kärsivällisyys, niin on kyllä aika poikaa. Koska... Olisi se vähän ikävää tässä kohtaa vähän feilata. Tästä voisi... Tosta noin nyt suoraan... Antaa vartijan nähdä minut, mutta mitä jos... No, kaipa se oli välttämätöntä. Siinä on sitkeä tyyppi kyllä. Oli. Kiitos avusta, Sly! Ehkä mä voin korvata tän hyvin asetetuilla pommeilla! Okei, suojaudu! Kiitos, Kamu. Jaa, otetaan ihan rauhallisesti hetkisen verran, mutta sit mennään taas. Ja nyt mä en ikinä muista, että kumpaan suuntaan tämä tässä piti kääntyä. Eikö se ollut vasemmalle? Ei vahingoita sitä. Katso, jos sä pääset sen taakse ilmastoinnin kautta. Kattokaa tätä paikkaa. Mikäs tää on? Tuollahan on vartioita. Ja tonne palataan siis operaatiossa sitten. Ja sitten tämä. Eikö mä vois pujotella täältä läpi? Joskus näillä on oikein arvoesineitäkin. Kiitos, Kamu! Turvajärjestelmistä päätellen olemme lähellä! Eikö tässä tullut toinenkin näitä katteja, muistaakseni, jos sut nähtiin? Ei kun ne tuli täällä vasta. No joo, antaa paukkuu. No hoho. Molempi osu. Ja sitten se, että nää Sly 3:n pikkuvartijathan on suhteessa paljon kovempia agrobaatteja. Kuten tästä huomaa. Siis näitä voi vaikka huitoa melkeinpä loputtomia ja... ei silti osu mihinkään. Synkronoidaan kellot ja... Synkro? 1, 2, 3! Sisällä! Toi oli mun mielestä ihan huomattavasti eri aikaan. Tässä
pitää muistaa Sly ykkösessäkin ne sössi sen musiikin synkronon siinä Deadly Dancessa, jos muistatte. Yes! Fornitzer 700! Mä pääsen tän sisään hetkessä! Kunhan vaan on hauskaa, se on tärkeintä. Muutamaa jännää hetkeä lukunottamatta! Murtohan sujui hyvin! Keikka on vielä kesken. Hakkeroi järjestelmä, niin lähdetään. Voi! Octavion operaation selvittäminen! Tästä dinosauruksesta on helppo nakki! No kyllähän tuo ihan järkyttävältä masinalta näyttää, mutta... Muistetaan siis, että... Mitä? Niin, tästä tuli tää plot twisti. Dinosaurus taisi puraista! Mä hakkeroin sen heti! Suojaa mua! Tänne on varmasti tulossa vartioita! Elikkä tässä on käytännössä sama kaava, kuin mikä tossa Sly 2:n kakkosjakson tehtävässä oli, jos muistatte. Elikkä siinä, missä Mörin ja Slyn piti yhdessä suojella Bentleyä, ja siinä tehtävässähän niin ohjattiin Möritä. Oho, pitää vaan osua silleen hyvin, että ne kaikki vaan kärvistyy yhdellä iskulla. Ja sitten on kaikki hyvin. Ja vähän kolikoita, kun saadaan matkalla, niin sit ois kiva. Tää on melkein hoidettu! Riskiä hakee noita kolikoita noin kaukaa. Ai ei! Vähän vielä! Sillä ois arvo esinekin ollut. Eiks ollu siinä? Hyvä. Lataus suoritettu! Nyt me voidaan selvittää, mitä Octavio aikoo tehdä! Yleensä se on hälytys tullu. Niin eikö sitten pakeneminen olisi vähän jännempi operaatio suhteessa siihen murtautumiseen? Näiden salattujen tiedostojen mukaan Octavio pumppaa tervaa rakennusten perustusten alta, jotta hän voi upottaa ne hetkessä. Hän aikoo osoittaa tuhoamiskykynsä Venetsian väelle karnevaalin oopperaesityksensä aikana. Estääksemme uhan, meidän pitää tuhota esitysvainos ilmapallot. Jos kukaan ei saavu, hänellä ei ole syytä upottaa rakennusta. Päätervaimurin piirustukset on jaettu 3 osaan ja piilotettu Octavion kahvilarakennuksiin. Valitettavasti niitä vahditaan koko ajan. Joten sä tarvit valeasu, että me päästään sisään! Lisäksi paikalle on kutsuttu Vincentin miehiä esityksen vakuudeksi! Niiden koon vuoksi meidän pitää huiputtaa Karmelitan palkkasoturi hoitamaan ne puolestamme! Ja lopulta meidän pitää houkutella Murray taas koplaan! Jos hän on oppinut aboriginaali pallomuodon, what? Hän saattaa olla ratkaisu tervavarastojen tuhoamiseksi! Eihän aboriginaali semmoista nyt oikeesti ole olemassakaan, mutta toimii ihan täydellisesti siis tämän pelin konseptissa, että Murray vaan heittää pallomuodon sitten se, sillä on useita sovelluksia tässä tietysti tehtävien edetessä. Tervapallo, pommijuoksu, vahtivuoro, reviiri, sota. Niin se Octavion suunnitelma. Niin, mä aina mietin silloin pienenä, mietin varmaan nykyäänkin, että mitä se oikein meinasi silleen sinällänsä, että se niinku räjäyttää jonkun talon vaan vakuudeksi, vai sitten, että se niinku laulaa, ja ikään kuin sen lauluäänen perusteella se sitten räjäyttää sen talon, että kun se osaa laulaa niin kovaa ja korkealta, kun se on hullu jätkäjä tai jotain muuta, siis näin mä aina ajattelin. Ai niin, mut adrenaliinipuuska, no se on pakko käydä hakee. Koska tääkin oli hyvä lisä, koska nyt jaksoja oli vähemmän kuin edellisessä pelissä, niin sitä kautta myöskin näitä tehostimiahan tulee nytten enemmän aina tänne saataville. Myöskin kesken jakson, kun Sly 2:ssa tuli vaan silloin kerran jaksossa ne 3 tehostinta kaikille 3 yhteensä. Mutta siitä mennään. Mä ehin kyllä. No. Tässähän kuluu aina tää koko paita, mutta ei se haittaa. Kunhan sä pääset tehtävään, niin kaikki on hyvin ja Karmelita vaan katosi johonkin. Sly sanoi, että sä etsit mua! Me tarvitaan apua tervasäiliöiden tuhoamisessa! Mä en tee sitä enää! Mä löysin uuden tien! Se on täynnä rauhaa! Älä viitsi! Mitä tapahtui Murraylle?
sille, joka haastoi riitaa 10 puolialastoman pukarin kanssa, viitaten siis siihen Pariisin rottiin. Ensin eikä jaksanut edes kysellä mitään. Missä hän on? Missä mun ystävä on? Mä oon pahoillani. Mä yritin auttaa, mut mä en ollut tarpeeksi vahva. Unohda se, Murray! Mä en syytä sua, enkä ole syyttänyt! Mua harmittaa vaan se, että menetin kamuni! Kuule, mä haluan auttaa! Sä olet mun toinen paras kamu! Mä vaan lupasin pysyä täällä ja meditoida rauhassa, kunnes musta vesi kirkastuu! No, mitä jos sä auttaisit meitä rauhassa? Sun ei tarvitsisi lyödä ketään! Sopii! Mä murskaan mitä vaan rauhassa. Toi kuulostaa niin ristiriitaiselta. Australian uniajan oppilaana sä oot varmasti oppinut pallomuodon. Pallomuodon? Jep! Joo, ekalla viikolla! Just. Hienoa! Vääntäydy pallomuotoon ja tuki tuo... Mä en tätä ajatellut ikinä, niinku, kun mä pelasin sitä pienenä, mutta toi ajatus on, niinku, on ihan järjetön nykyään. Ja murskaa kaupungin tervatyyri. Mut parastahan tässä on se, että sillä ei ole mitään väliä. Mahtavaa! Jee! Todella rauhallista. Guru ei varmasti raivostu. Mene pallomuotoon L1 näppäimellä! Ai että, kun höllii taas pamautella kaikkea nyt hetken tässä. Jotenka... tehostimia on oikein laitettu. Ja sitten onkin X-hakkaamista koko lopputehtävä. Tässä on kaksi reittiä, että mitä kautta tän voi tehdä, niin mä teen tästä toista reittiä nyt. Jep jep, varsinaista hakkaamista. Missä ollaan nyt menossa? Kun ne on hoidettu, sä olet askeleen lähempänä mustan veden kirkastumista. Mä lupaan! Tää on kyllä tarkkaa puuhaa tässä, koska yksikin hieman vikakulmassa laskeuduttu pomppu, niin johtaa kyllä aika helposti siihen, että vauhti tyssää melko lyhyen, niin kuin tossakin on toi puolapuu. Niin siihen törmääminen niin yleensä on, kun mä oon tätä reittiä mennyt, niin aika kuoleman isku. Tulee ihan nelosjakson, nyt muistat sen tehtävän nimen, linjoja pitkin mieleen. Eiku, oliko se, missä tuli Mörillä se, että kuoleman isku, eikö se oli Mustaparoni jakso kolmosessa, aivan. Nyt muista. Kuoleman isku. Rauhallisessa mielessä. Tää oli hyvä, tästä oli poistettu noin viirit, niin ei tullut siitä mitään ihmeelle osumia sitten. Ja sitten se on hauskaa, että vihuja voi tappaa tällä pallomuodolla myöskin tässä tehtävässä, vaikka no, eihän se nyt mitään kauhean hienovaraista toimintaa ole, mutta kuitenkin. Se on sallittua nähtävästi, koska Murray ei varmaan itse edes näe sitä, kun se pyörii noin viinahasti tuolla. Tai en minä tiedä. Mutta joka tapauksessa niin tää keikka oli tässä näin. Se oli viimeinen. Mitä? Bugi? Oikeasti upeaa työtä, Murray! On ilo nähdä sut taas toiminnassa! Niin no, mä en ole unohtanut ystäviäni! Mä vaan pelaan eri pakalla! Möristäkin ekaa virtaa toi keikka suoritettu logo. Ja sitten Slailla jatketaan, eikö se näin oo? Slailla on 3 tehtävää. Nää on kaikki itse asiassa tosi hyviä tehtäviä. Siis mä muistelinkin tässä, että miten loistavia nää ykkösjakson viimeisen puolikkaan tehtävät oli. Kaikki 3. Toi tervapallo, niin se nyt oli ehkä vähän tylsähkö suhteessa näihin 3. Toi vahtivuoro päättyy turvataloon, niin se on ajankäytöltä vähän heikompi ratkaisu kuin nämä muut, niin mennäänpäs ekaksi tonne reviirisotaan. Bentley.
Bentley. Näyttää siltä, että mä löysin Octavion Vincentin miehistä. Yhden? Oletko sä matkalla tekemään vaihtoa poliisiasemalle? Joo! Hän seuraa mua! Liian lähellä! Pitää mennä! Bentley on kyllä monessa mukana. Tää on kyllä niin. Houkuttele ne palkkasoturit asialle. Hei, valekytät, menkä kotiin! Venetsiassa ei tarvita tyhmiä lihaskimppuja! Nyt oli paha. Ja sit tää palkkasotilas tulee ulos ja senkin kommentit siihen päälle. Ai että. En ehkä ole oikea poliisi, mutta minulla on tunteet. Ja sinä loukkaasit niitä. Puhuko näitä minulle? Tyttöystävä kelpaisi kyllä. Jei. Se ohjostaa äijää. Tää oli hyvä suunnitelma. Me voidaan istua ja ihastella showta. Kiitti! Mä oon ylpeä kieroudestani! Nyt kun apinavartijaa tulitetaan, Karvelita oliks toi saapuu apina? 90% todennäköisyydellä ja hoitaa koko Vincentin koplaan! Silloin kun mä ekaa kertaa pelasin tota, niin voin olla Bentley vaan silleen, että aha, kiitos kun kerroit. Ite en tunnistanut Yköseltä. Tarkastaja Fox, onpa mukava nähdä. Tämä Vincentin roikalle on minulle liikaa. Pysy siellä, sotilas. Hoidamme hänet yhdessä. Ja sitten kun muistaa sen, kun ne, jotka pelasivat Sly 2, tää kamera taas, ai että, mä oon ihan pihalla tän kameran kanssa. Mitä ihmettä? No just joo, nythän tää on ihan helppo. Niin silloin kun Sly 2... No, sehän putosi aika helposti. Niin silloin ne, jotka pelasi Sly 2, niin niillä oli varmaan aika huimaa, että pääs pelaa ekaa kertaa Karmelitalla tässä tehtävässä. Ja Karmelita menettää aina niin vähän helttiin, niin ei tällä olisi väliä, että osuuks noi vartijat aseella tähän. Karmelita on vaan niin kova muija. Ai että, nää megahypyt ja kaikki. Näitä ei ollut edes Sly 4:ssa enää, niin... Siis kyllä. Aha. Ja ydinideanahan tässä on siis, että kunhan vaan pysyy liikkeessä, niin kaikki on hyvin. Ja sit mennään. Mut noi pommit on kyllä pahoja joo. Aha, se oli noin lähellä. Mitä ihmettä? Se oli se pommi perhana, kyllä niitä pitää varoa joo. Eikä se ollut siinä. Aha. Älä nyt sinne veteen putoa toivottavasti. Karmelitalle vesihän on siis ihan brutaali. No, sinnehän se menit. Mitä ihmettä? Bugeja kerrakseen. Ja tullaan suoraan paikan päälle. No tämähän on mukavaa. Siis nää Karmeliton tehtävät on vaan siis ihan täyttä roiskimista alusta loppuun. Toisaalta ihan hyvä vaan niin. Paras Karmeliton tehtävä mun mielestä tässä pelissä on se kolmosjakson kovaa naamaa vastaan, eli Maxxottia vastaan käyty kaksintaistelu. Siis siinä on kyllä niinku panoksia, historiallisiakin vielä. Hyvää työtä, miehet! Palkkasotureiksi te taistelitte kunnialla. Olen teistä ylpeä. Motipuhe. Sulkee se oven vaan kun laikka baus siitä ja siitäkin tulee keikka suoritettu logo nähtävästi Karmelle Antikalle. Karmelatka ilmaisua käytämme vasta ensi jaksossa. Ai että melkein huidoin arvoesin, että vahtivuoro siis seuraavana. Sitä ennen tosin arvoesin, että hieman. Noniin. Jokainen on piilotettu taulun taakse, laillisissa kahdoissa.
Vähän hölmöä laittaa täyspäiväinen vartija kahvilan eteen. Koska me tuhottiin maailmanpyörän, hän lisäsi turvamiehiään. Itse asiassa kaikki vartijat vahtivat toisiaan. Jos me halutaan saada piirustukset käsiimme, meidän on toimittava varoen. Selvä se. Mä lähestyn vartijaa valeasussa ja otan muka vuoron vastaan. Kun reitti on selvä, sä menet sisään ja nappaat piirustukset. Kun mä seison vahdissa, kukaan ei osaa arvata mitään. Kyllä. Ja tämähän oli siis uutta myös Lai kolmosessa. Valeasut. Nää oli ihan ok lisä. Mutta se... Niin, mutta tämä systeemi, miten tämä on toteutettu, niin tämä on ihan ok, mutta olisihan tietysti parempikin voinut olla se, että mennään vaan eteen ja sitten painellaan nappuloita. Seis! Mikä on Octavion talon salasana? Varsinkin kun tässä ykkösjaksossa nämä on vielä tätä, että ei tarvitse painaa kuin kahta nappia näissä. Tenori soprano, tenori soprano. Jep, okei. Okay. Sinäkö vapautat minut? Kiitos, kun tulit aikaisin. Tänään on tärkeä ilta. Karnevaalit! Mahtavaa! Näistä vartijoista on tehty ihan kreisejä tässä tehtävässä. Uskomatonta, että se onnistui! Sulla on surkein kuulemani italialainen aksentti. Ei millään pahalla. Mene sisään ja vie piirustukset. Kuka tietää, milloin uusi partio saapuu? Ja tässä jos olisi leijuntareppu muistaakseni heti tässä ekassa kahvilassa, niin pääsis vähän kurkistelemaan vähän kulissien taakse, koska tuossa katossaan ei ole mitään kiinteitä. Joo, kyllä se oli tää. Näkemäni kahvila, jossa on laserturvatekniikkaa. Jep, jep. Joo, eipä nyt keräädä pikkuhiluja. Mutta siis, tää taulu. Siis oikeesti. Octavio oikeasti käyttää ikivanhaa maalauskassakaappia. Mun isä mursi näitä koko ajan. Temppu on löytää yhdistelmä maalauksen sisältä. Joskus se on vaikeampaa, mutta kyllä se siellä on. Kyllä muistaa siis tätä, kun ekaa kertaa pelas, niin tässä kesti ikuisuus löytää nää 479. Ja se paperi vaan lentää sieltä Bentleyn käteen, kyllä. Tuossa on käytetty sitä samaa animaatioa sen onkivavan kanssa. Kaikki on yhä kunnossa. Mutta en sitä uutta semmoista tehnyt. Sitäs välissä nää Bentley ja Sly vaan roustaa toisiaan koko ajan. Niinku kilpaa. Tavataan seuraavalla kahvilalla, kun sä otat vartijan paikan. Mä siirryn sisään. Toinen säkeistö, sama juttu. No ei nyt tässä, mut kysin seuraavasti, kun spagetit tulee kehiin. Ja useimmat pelaajistahan seuraa tätä samaa reittiä, kuin mitä Bentley meni. Niin tänne on just laitettu tarkoituksella näitä vartijoita sitten tänne matkan varrella, mutta enpä nyt taida. Minä taidan kiertää tämän. Seis! Mikä on Octavion talon salasana? Lähetän salasanaa! Sama. Oikeesti. Tenori soprano, tenori soprano. Okei. Hiehen laittaa saavut. Äiti tekee tänään spagettia. Onkin jo nälkä. Aion syödä ainakin 3. Ei vaan 4 lautasellista. Hänen ruokansa ei taida maistua. Mamma mia. Voisinpa hautautua siihen kastikkeeseen. Ok. Oliko ongelmia? Hän halusi hautautua äitinsä pastakastikkeeseen. Ihan legit. Niin, sepä hyvin outoa. Ja tää on ihan läpihuutojuttu tää mesta. Kuule, mä en pääse siitä yli. Oletko maistanut hyvää pastakastiketta? Mä en halua häiritä sua tai mitään, mutta mä en ole tainnut koskaan syödä mitään niin hyvää. Ollaanko me jääty paitsi jostain makunautinnoista? Tää taisi olla helpoin näistä 96-kosi. Venice Espionage on tämän soundtrackin virallinen nimi siis, jos olette katsoneet minun okay, Top 40 Sly Cooper soundtracks.
nyt. Kuule, ehkä täällä on joku italialainen ravintola. Riittää jo se kastike! Keskity nyt! Me ollaan töissä! Pahiksia kaikkialla! Kuolema vaanii meitä! Totta, vielä yksi kahvilakeikka, niin se siitä. No nyt puhut järkeviä! Ja sitten syödään. Mutta tämä nyt niin helppo ollutkaan kuin mitä luuli. Hei sinä! Nymurihuoneen salasana. Lastenleikkiä, ole hyvä! Kuten seuraavasta animaatiosta huomataan sitten. Soprano, soprano, basso, basso. Okei. Okay. Niin, tunnet koodin. Mutta miksi minua kutsutaan? On siinä kyllä YM-jätkä. Toni B-firmassa ja olen kuuluisa perheessä. Mä oon uusi. Tulin juuri Roomasta. Minut tunnetaan Roomassa. Olen kuin Rooman järjestäytyneen rikollisuuden pormestari. Etkö mukaan kuullut lempinimeäni siellä? Mun kännykä soi. Mun pitää vastata. Se voi olla pomo. No. Okay. Puhu alueen muille vartijoille ja yritä tiedustella Toni B. lempinimeä. No siellähän on jätkä. Mennään päin. Siinä siellä. Maailmanpyörän koodi. Äkkiä! Löytyi! Tässä se on! Soprano, alto, alto, soprano. Pyydän anteeksi. Okay, mene vaan. Vähän muuttuu ääni. Hei, tiedätkö Toni B.n lempinimeä? Toni B. Se mies on. Mikä se on? Itseriitoinen. En tunne häntä ollenkaan. En halua tuntea. Mutta hei. Pikkuvartijoita vaan kulkee. Kulkee kadulla. Vaikuttaa lievältä helpotukselta. Alto, basso, alto, alto. Jep. Jep, se oli salasana. Joskus unohdan sen, tiedäthän. Me molemmat kamot. Hei, tiedätkö sä Toni B.n lempinimeä? Joo, se äliö kutsuu itseään tappaja piksi. Mikä idiootti? Älä muuta sanoo. Hommasin lempinimen näppärästi. Sä sulaudut hyvin mafiosojen joukkoon, Sly. Voisit vaihtaa puolta. Hei sinä! Vahingossa Bentley keskeytettiin taas. Silloin se on hyvä juttu meneillään kyllä. Alto, alto, basso, basso. Pyydän anteeksi. Okei, kovis. Lempinimeni. Hei, oikeasti. Kaikki tuntevat Toni Tappaja B:n. Sä oot leikkikenttien kauhu täältä Sisiliaan. Oh. Tosi hauskaa. Ainakaan mä en partioi karnevaalien aikaan. Kuka nyt nauraa kovis? Minä, aivan niin. Tuon tunnistaa aika helposti, että on sama ääni kuin tohtori M:llä. Älä viivyttele. Jos toi tyyppi palaa, mä häivyn täältä. Varmaan sama ääni näyttelee teki useammakin näistä, mutta tuossa oli vaan pieni variaatio siihen nähden. Sä olet tosi tekijä näissä taidelukoissa, Bentley. Multa menee aina varttinoiden kanssa pähkäilyyn. Sä avaat noin hetkessä. Täällä olisi kyllä paljon hajotettavaa. Iso paikka. Elikkä se ensimmäinen oli siis se saha jakso 7 Sly 2. Se toinen oli jakso 3 Sly 1. Ja tää on jakso 4 Sly 2. Ja tässä kesti tosi kauan. Kauimmiten etsiä se. Mutta kyllä se siellä on. 113. Siis mulla kesti silloin kauan sitten. Ja sitten tulee plot twist. Häivy sieltä, se oli kytketty johonkin hälyttimeen. Miten mä vältin ton kohdevalon? Mieluummin laser, koska kohdevalot on ärsyttäviä, kun ne tulee osuun. Siis ne ei vaan lopu. Meidän pitää piileskellä turvatalossa. Tuo hälytin houkuttelee vartijat paikalle. Totta! Meillä on tervaimurin piirustukset! Meidän homma on hoidettu! Siinä meni. Siihen loppu. Tappaja B:n loru. Tän takia adrenaliinipuuska on OP. Siinä oli meininki. Ja sitten vielä yksi. Ja viimeinen tehtävä. Pommijuoksu.
Ja siinähän olikin se isoin plot twisti tästä ykkösjaksossa. Viimeinen tehtävä ennen operaatiota. Mä valtasin tän karnevaali-ilotulituskojun meidän seuraavan keikan tukikohdaksi! Meidän pitää tuhota Octavion suurta oopperaesitystä mainostavat ilmapallot ja kyltit! Niinpä, jos kukaan ei tule todistamaan hänen rakennuksen upotusjuontaan, niin miksi hän vaivautuisi toimimaan? Kaiken tuon tervan kaivaminen oli iso homma. Luulisi, että hän haluaisi saada ison yleisen. Aivan! Mä kyhäsin kokoon räjähteitä, mä näin ne arvoesineet. Joilla me voidaan tuhota noiden ilmapallojen ankkurit. Niitten oli vaan pakko. Valitettavasti sytytyslangat olivat vähissä. No, mä olen nopea. Jep, tosi nopea. Rakettikengät ois höllinyt tässä. Ai niin, tässä piti painaa ympyrää. Muistaakseni. Eikö se näin ollut? Kuitenkin. Hienoa! Yksi mainos vähemmän Venetsian taivaalla! Sitten tässä tulee tämmönen Aquarin pitkä tauko. Mut sit päästään ottamaan... Plussa. Toinen dynamiittifötkö! Ja tuuli puhaltaa juuri oikeaan suuntaan toiseen hyökkäysaaltomme! Siinä pötkössä oli potkua. Se ei ollut mitään verrattuna tähän petoon. Älä epäröi tämän kanssa! Tässä on pidempi lanka, mutta sun matkasikin on pidempi. Tähän petoon! Juokse, Slaa, juokse! Pelkää petoa! Siinähän oli hauska kasku. Ja just pakko on tunkea niitä taskulampuvartioita taas tällekin matkalle, mutta siitä vain kiersin nekin. Karmelitalo kai siis arvoisin, että tällä kertaa. Sitten kun Karmelitalo arvoisin, että miten tyhmä, niin kun poliisi vaan pitää arvoisineita mukana. Äkkiä ennen kuin tuulen suunta vaihtuu! Ja vaihe kaksi! Tuulen ohjaama ilmapallo tulee osumaan Octavion kylttiin! Pallon palavat kaasut syttyvät! Ja BAM! Hindenburg osa kaksi! Taas osa kaksi, kaksi kertaa samassa repliikissä. Sitä kemiallista reaktiota. Jep, jep. Tää on kyllä ihan loistava tää tornitaiturointi tässä. No. Ei kannata ryssiä tätä nyt yköisellä. Tätä nyt on koitettu kuitenkin jo sen verran monta kertaa noissa haasteissa. Luja isku kepillesi varmasti irrottaa pallon. Bente, sä oot myöhässä. Slai vaan on siellä niinku muina miehinä tuolla. Mitä? Pommeja vaan pamahti takana. Hei! Päästä irti! Slai! Tule äkkiä tänne! Slai! Hän murtaa ovea! Missä olen? Tule! Olen ryöstöretkellä. Apuun! Ja kuten huomataan tästä näin, niin... Hetkinen, siellähän ei oo ketään. Nyt on. Apua! Sly Cooper, mieheni nappasivat kuvat, jotka sä yritit toimittaa kytille. Hyvä yritys, mutta täysi turha. Vapauta mun kamuni tai mä lyön sulta hampaat sisään yksi kerrallaan ja syötän ne sulle. Siinä on meininki. Oliko tuo kovinta puhettasi? Säälittävää! Nuoruudessani kovistelijaamme saivat ihmiset laskemaan alleen pelkällä katseella. Usko pois, vanhus. Mä pidän sanani. Voi, tiedän kaiken sinusta ja pikkukoplastasi. Funny. En ole mitään ilman tämän älykön aivoja, joten ajattelin lusikoida ne ulos ja lannoittaa niillä tomaattejani. Mä olen allerginen tomaateille! Ja komedia jatkuu. Muuri käytiin! Virta päälle! Päästä mut irti, hullu! Hiljaa, äläkä liiku! Tämä seuraaminenhan on siis välttämätöntä. Ja... Tässä helpottaa huomattavasti, että muistaa ton reitin, niin ei tarvi esimerkiksi tuolla ilmpua. Ja sitten plus se, että mä
Pystyy oikein lyömäänkin tätä. Mutta ei se perhana vaan ku... Oho, nyt oli paha. Noista menee kyllä paljon helttiä. Kiinne. Ja sitten se totta kai hidastaa aina vauhtia näissä tilanteissa. No, menestys. Hetkinen. Hiljaa välipaala! Ehdin. No, tuus nyt sieltä. Mä oon täällä jo odottelemassa. Come on! Tähän jotain farssimusiikkia olisi kiva saada, koska siis... Ja alusta! Tuo on bugi, sanon minä. Kela taas. Joten nyt hoidetaan sitä vähän ammatillisemmin. Haluatko naaperon? Ota sitten! En unohda tätä! Te kuolette pian! On se kyllä sekas. Oletko kunnossa? Olen! Eko sai siipeen, mutta se paranee! Jep. Operaatio odottaa. Siis... Sen huomaa tässä, kun se feidaa toi keikka suoritettu. Paluukonserttiin on enää muutama tunti. Me ollaan valmiita. Alkamassa on operaatio. Tervan loppu. Tehtävä. Palauttaa Murray kuvioihin. Sly, sun pitää aloittaa hiipimällä oopperatalon valeasussa. Jatka matkaasi pumppuhuoneeseen ja päästä mut sivuovesta sisään. Kiitos varastamiemme piirustusten. Mä osaan nyt tuhota sen koneen. Sitten me hoidetaan Octavion räjäytyskytkin. Me ei todellakaan voida jättää sitä sellaisen hullun käsiin. Sitten mä harhautan mafiosoa laulumittelöllä. Hän ei varmasti hyökkää, kun olen lavalla. Sillä välin sä katkaiset kattokruunun vaijerit ja tiputat sen hänen päähänsä. Mä vien kytkimen ja me etsitään Murray. Siihen mennessä musta vesi on kirkastunut ja hän voi lähteä matkaamme. Tämä eka operaatio Tervan loppu on siis yllättävän monivaiheinen. Mutta kuitenkin, siis niinku ykkösjakson operaatioksi jo. Niistä kyllä plussaa tulee. Se on tuolla noin, niin pitää mennä sinne ihan se Octavion talon edustalle. Aletaan hommi. No niin! Octavio saapuu operaesitykseen minuuttien sisällä! Me hoidettiin mainokset hienosti. Kukaan ei saapunut paikalle. Ilman yleisöä ei myöskään ole räjäytystä. Totta! Mutta homman hoitamiseksi meidän pitää hoitaa tervaimuri! Siirry oopperatalon sisään valeasussasi ja jatka matkaasi pumppuhuoneeseen ja päästä mut sisään sivuovesta! Selvähän se, seniore! Tässä pitää olla hienotunteinen, koska mä en tykkään vedestä. Ja toi ei kuulu tota. Tässä on usein se, että tuot tulee toi toinen vartija taustalta ja se on tosi ärsyttävää silloin. Mutta nyt ei käynyt niin, onneksi. Seis! Mikä on karnevaalin säläsenä? Lastenleikkiä, ole hyvä! Nimenomaan. Tenori, basso, tenori. Okei. Tule pian takaisin. Pomon operaesitys on älkämässä. Valeasussasi tai me jäädään kiinni! Tässähän on tota... Voi tehdä ton pienen bugin, että... Jep, mutta se vaatii sen toisen valeasun. Ja siis kuten huomataan, niin mikä tahansa reitti siis on tässä valittavana, niin joutuisi aika monta vartijaa, niin... Aika monelle vartijalle niin höpöttämään ne samat lorut uudestaan. Mutta mitä jos otetaan tämmönen pikku kierto tässä tilanteessa, niin... Vältymme vähän ajan käytöltä. Tässä nää on onneksi suunnattu suoraan seinään, noin jätkät. Pitää keksiä jotain. Anna mulle hetki! Sinä! En tunnista sinua! Mikä on salainen salasana? Kuten arvasin! Tuohan oli tuo edellinen. Tenori, basso, tenori. Selvä! Laita sana kiertämään, että minua ei missä tapauksessa saa häiritä comeback-esityksen aikana!
Selvä. Minä odotan esitystänne kovasti. Kun palan pumppaamosta, siirryn heti lavalle. Jos sitä ei olisi liiaksi vaivaa, voisitteko te auttaa minua tämän turvaoven kanssa? Ei, mutta tietenkin, musiikin ystävien pitää aina auttaa toisiaan. Tänne muistaa ton aksentinkin oikeesti. 1, 2, 3. Ihan eri aikaan tuli. Ole nopeampi, muuten jää tahdista. Ja sitten voidaan lähteä hommiin taas oikein isommalla urakalkaisuuskaan. Sly! Sly! Täällä! Jotkuthan pitää ton valeasun aina tohon asti, mutta vitsi, sillä kestää pitkään kävellä ton huoneenkin poikki tosta sillä valeasulla. Meidän pitää toimia nopeasti, sillä esitys on jo alkamassa! Ovatko pommit valmiina? Kun tuhoan kaikki 6 tervaputkea, imurin imuvoiman pitäisi vähentyä! Kuule, jos vartijat kuulevat pommit, mä hoidan tappelemisen. Keskity sä noihin tervaputkiin. Me ei voida viivytellä. Ja nyt, kun ei oikein noita tartuntakameran tykkejä ole vielä käytössä, niin tää hoidetaan lisää pommeja tällä totutummalla meiningillä. Elikkä ensin laitetaan kaikki 1 pommi, ja kolmannellahan ne alkaa pamahtelee sieltä. Niin tälleen pysytään tahdissa, ettei jää yksikään vähän niinku laskuista. Siis jos ne osuu noihin pyörylöihin, niistä pitää olla vähän tarkempana vielä, että ne osuu sitten varmasti edes jokseenkin kohilleen, niin ei tarvii sitten turvautua, tai siis törmätä johonkin ihme ongelmia. Siitä lähtee ensimmäinen. Tän avulla tästä voi tulla rumaa. Ei tarvii niin kauan kestää näitä vartioita. Tää on ihan pikkukikka suhteessa siihen tartuntakameratykkiin. Jaahas, silti. Mahtava partneri, ehdimmekö vielä kuulemaan Octavion esitystä? Me ollaan aikataulussa! Jos mun laskut pitävät paikkansa, hänen pitäisi esittää duetoksi tarkoitettu aaria. Silloin me isketään! Ja sitten mietin silloin pienenä, että mikä ihme on aaria. Itse asiassa ihmettelen vieläkin. No? Bugi. Bentley ja putkityöt. Uskotko, että hän päästää sut lavalle kanssaan? Tietenkin! Hän on muusikko! Hän pakahtuu riemusta saadessaan vertailua! Ole vaan valmis pudottamaan kattokruunu, kun hän on kohdilla! Herra lannoitus ai! Hehe. Haluatko kuolla? En voinut vastustaa kiusausta esittää taitojani opera-laulussa! Laulatko sinä? Hyvä on! Duetto lähestyy! Laulamme ensin ja sitten kuolet! Laula pois, isoisä! Kohta laulat pöydän alta! Oikeesti 100 000. Oliks noi dollareita tossa Slain etsintäkuulutuksessa? Ja tämähän on siis pieni sovellus siitä, mitä Sly 2:ssa nähtiin, elikkä niissä tanssiaisissa. Elikkä jälleen nappien painalluksia pelkästään luvassa. On se Bentley kyllä tekijä taas tässäkin taidemuodossa. Se, mustapa tuntuu, että se Sly 2:n vastaava oli vähän vaikeampi. Toi Bentley-ilme tossa on kyllä melkone. La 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 la
Bentley vaan silleen, siis ihan hysteerinen nauru ja tommonen meininki tossa. Jaha, sit pistetään kovat panokset. Tala, tala, tala! Tää viimeinen. Sitten se Bentleyn huikee hoilotus. Nyt! Mitä? Hei! Karmelita perhana! Seis! Te kaikki menette nyt linnaan! On siinä asennetta. Tämä esitys on ohi! Räjäytyskytkin on yhä hänellä! Toi ääniefekti. Eivät koskaan pysähdy. Mä ajan, sä ammut. Ja tää on huomattavasti siis vaikeampi kuin se mitä jakso alussa oli. Tarvitsen heti kyydin. Rikolliset lähtivät itään. Kaikki yksiköt liikkeelle. Selvä. Pahoittelen. Tällä kertaa olet piiritetty. Mitäköhän se meinaa sen termin varsinaisessa merkityksessä piiritetty? Tää nyt on melkoista nipotusta, mutta... No niin, tässä iässä, kun on tätä pelannut niin pitkään, niin tulee vaan väkisinkin mietettyjä tämmösiä asioita valitettavasti. Kun ei niitä pienellä miettinyt, niin mietitään niitä nyt sitten kerta nytten vaikka. Tässä muuten kannattaisi vähän miettiä, mutta menee ihan liikaa helttiä tällä hetkellä. Siis niinku... Kuulitko, Cooper? Tuliaseita! Miksei se sanonut sitä? Tuo vene kieppuu! Varaudu äkkipysähdykseen! Hei! Vasemmalle, idiootti! Me törmäämme! Paluu sinne, mistä lähettiinkin. Siinä on kyllä suuntavaistoa kerrakseen. Ja sit toi bugi, toi jäi toi lanka tonne. Octavio, sinä hävisit! Anna se räjäytyskytkin, niin yritetään paikata. Näkymätön lanka. Naru. Tätäkö te halusitte? Hyvä on! Tämän valmistelu meni 6 kuukautta, mutta mitä sitten? Minulla on näitä enemmänkin. Näettekö te, miten tuo vene karkasi käsistä ja törmäsi tuohon juttuun? Tuhoa! Kähettä! Oliko se sinusta hienoa? Vähän överiksi ehkä naurut. Hirviö! Lopeta! Lopeta! Siinä on kyllä. Möri, mä tarvin sun apua. Mä en ole nähnyt ketään noin nopeaa. Octavio on vanha, mutta nopea. Napataan hänet yhdessä. Mutta... Mä lupasin gurulleni luopua väkivallasta. Ja vesi on yhä mustaa. Se kirkastuu ihan kohta. Luota muhun. Napataan nyt hänet. Pelkosi on viisauta virha, Hepo. Pyörätuoli ystäväsi ei ollut yhtä viisas. Mary! Auta! Oh. Nyt riitti! Loistavaa. Mä käytän selkärankaasi hammaslankana! Aivan loistava replikki. Mihin se törmäs? Palannut! Ja tämähän on siis ihan tuhoon tuomittu ajatus, jos mä tohon lähden. No niin, sitten taas mietitään hetki, että... A few moments later. Kyllä, näin on. Tuntuman puutetta, koh. Ja tänne asti jouduttiin palaamaan. Hän on johdata hänet terva-altaaseen. Ai alusta. Hidasta.
Onks mä näin huono tässä? Tämä venttiili on tyhjä, mä avaan toisen. Keskitytään nyt tähän meininkiin, kun kerta on tänne tultu oikein pelaamaan. Tää on kuitenkin jo boss battle. Taas aivan liian helppo isku. Taas aivan liian helposti lähtee helttiäs. Ei. Tää meni kyllä ihan pieleen. Loput ovat tyhjiä. Mä näin lisää venttiilejä poliisiasemalla. Seuraa mua sinne päin. Mä oon oikeesti saanut ihan hyviä tuloksiakin irti siinä haasteessa. Tästä sitä ei kyllä uskois. Eka kerta pelaa slaita. Joo, otetaan pieni oikaisu tässä. Eka kerta pelaa slaita sitten... viime vuoden heinäkuun. Elikkä tässä on 10 kuukautta ollut, about. Mutta minä en enää säästele! Kuunnelkaa kuoleman lauluanne! Möri ei osaa laulaa, mutta tuntee oman voittonsa torvien värinän! Ole hiljaa ja kuole! Hei, tämähän onkin ovella. Paitsi, että se tekee sitä näköjään uudestaan ja uudestaan. Silti, hoho. Tämä venttiili on tyhjä, mä avaan toisen. Hyvä. Terva on valmiina. Se ei ole niitä isoja pomppuja vedänyt tässä yhtään, kuulkaa. Paitsi nyt se melkein sai semmosen aivan. Nyt ollaan kyllä loppusuoralla jo. Ei voi. Hei, se on seuraava isku. Mitä se pallomuoto on veet? Se on siinä. Tuu tänne. Nopee. Siinä! Vanha koira poistuu uuden sukupolven. Tässä oikeesti joutuu tekemään töitä. Aivan! Täältä tullaan! Jyrinällä! Tule Möri, mä sain räjäytyskytkimen. Haetaan Bentley ja paetaan. Kytät lähestyy. Se oli siinä. Melkoinen työmaa oli yllättäen. Turpajuhlat. Kun taistelu päättyi, me haettiin Bentley pois kadulta. Tilanne oli aika paha, mutta me onnistuttiin viemään hänet Karmelitan nenän alta. Octaviolle kävi huonommin. Mies sai 30 vuoden tuomion teoistaan Venetsialle. Italialaiset eivät kai pidä maamerkkiensä upottamisesta. Ironista, että hänestä tuli tähti vankilassa, sillä olihan hänen kannattajakuntansa myös kiven sisällä. Mutta tärkeintä oli saada vanha kamu takaisin koplaan. Kun hän puki hanskansa ja naamionsa, kaikille, erityisesti hänelle, oli selvää, että Möri oli palannut. Joten näkemiin tältä erää. Tää oli ensimmäinen jakso Sly 3:n läpipelusta. Jatketaan jakso 2:lla Jyrinä Australiassa, sitten kun sen aika koittaa. Tältä erää kuitenkin niin, se oli aika lailla siinä. Tunti 25, sen olisi voinut vetää kyllä parikymmentäkin minuuttia nopeammin, mutta tässä ei ole kyse siitä, että kuinka nopeasti tämä hoitaa. Vaan tässä on kyse siitä, että eletään tää mahdollisimman täysillä läpitte. Kokemusten määrä korvaa sen, mitä ajassa menetetään. Jep, loppas.